mä harrastun. Niin sun kokoinen kaveri itse. Käytkö tähän myös toimii? Jaha, että offroadia välillä. Hän kokeilee siellä. Katsotaan minkälainen rata siellä oikein on tehty. Ja nyt maastovaihde ja keskitasauspyörästön lukko päällä ja voitetaan tästä ympäri. Ottaa näköjään pyörät kiinni. Tää iso pyörät. Joo. Ne oli aika korkean näköistä. Vähän baaria levitän. Vankiloiden baaria. Joo. Ja siellä on ne sisälokasua, jotka jää mihin Niin nekin sais ottaa pois. Kyllä se tässä käytössä voi. Niitä kun me mennään. Tästä. Jaha. Se pois, sehän kato. Se menee tuolta. Oho, onpas jyrkkä. Mihinkä tästä pitäisi mennä? Tästäkö pitäis kääntää? Ui. Jyrkkä kääntä. Ei. Tostakin paha tulla ylös. Kamera huuruu. Ei täällä enää, mutta mennään silti. Siitä vaan. Oho. Kaatuu. Ei käy. Ei. Mä en oo ikinä ollut offroad-auton. Joo, se on ihan hauskaa kun... Joo, niin on. Mä en oo ikinä ollut. Sillä mä halusinkin tänne. Joo. Lantikalla on tullut ajeltua jossain, missä oli... Mä joskus Land Cruiserilla jo saa mettäautotietä vetää. Se oli aika Joo. Se oli joku semmonen... Täällä talvella on vettänyt millään nivalla. Joku semmonen Millä millä me toi päästiin. keskus, missä sai ajella. Ui. Ei heikkoa yhtään. Menee helposti. Kyllähän niin vaan kulkee. Oo. Kyllä jos maastoauto haluaa, niin nää on parhaita kaikki nää. Tosta ylös. Ja niin ei tää ollutkaan Formula Offroad. Mennäänkö me niinku samaa reittiä takaisin vai meneekö sieltä joku eri? Joo, se menee melkein samaa. No, me koitetaan seurata jälkiin. Tässäkö se märkä? Täällä on ainakin möyritty vähän märkää. Täällä on möyrit. Ui. Tää on hyvä tää opastus. Se on liikuntaa opastusmies. Ja sinne vaan sit. Menittekö te silloin, kun te se ekan kierroksen veritte, niin se, mistä me tultiin niinku alas, niin se jyrkkä? Joo, siitä ylös vaan. Okei. Selvä. Kokeilemme. Se on helppoa. Kiviä. Tosta pitäisi saada jyrkkä oikein. Siinä pitäisi saada sen verran vauhtia, että... Ja pit. Ja
Ja kerrasta. Joo. Ei mitään tiukka. Ammattimies. Joo. Tää meni kerrasta. Kyllä nyt täytyy saada vähän jotain haasteita mennä tonne jokin Ai on. toiselle reitille. Automaattilukko. Hienoa. Eli tässä on myös takana lukko. Joo. Noniin. Ilman tällä pääsee vaikka puuhun. Kyllä. Vakionahan takana ei ole. Niin, se jotain puhukin juu, että se jotain lukkoa oli laittanut. Joo. Noin, se oli semmonen retki se.